Taas sama ääni. Mikä se voi olla? Jyri löysi Pipsan piilon. Jyri löysi minut. Nyt on isän vuoro mennä piiloon. Annetaan Jyrille toinen tilaisuus. Mutta Jyri ei keksi hyviä piilopaikkoja. Ei tuota koskaan tiedä. Sulje silmät ja laske 10. 1, 2. Voi sentään. Pipsa löytää Jyrin helposti. 5. Jyri, minulla on 7, asiaa. 8, 9, 10. Minä tulen nyt etsimään sinua. Oho, Jyri ei olekaan pöydän alla. Mutta Jyri on aina piilossa pöydän alla. Mitä jos katsoisit yläkerrasta? Siellä on piilopaikka. Jyri meni piiloon lelukoriin. Oho. Jyri ei ole lelukorissa. Missä hän voi olla? Pipsa ei löydä Jyriä mistään. Isä, minä löydän Jyriä mistään. Voi sentään. Missä hän voi olla? Minä luulen, että tässä lehdessä puhutaan Jyristä. Löytyi! Hassu! Minä näen ne! Tässä hyllyssä on tomaatteja. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Pane nyt pussi kärryyn. Minä olin tarkka tyttö. Kiitoksia, Pipsa. Nyt voin ruksata tomaatit pois listalta. Ostetaanko muuta? Spagettia. Spagettia! Juuri niin, Jyri. Mutta se on kyllä spagettia. Spagettia! Spagetti on Pipsan ja Jyrin lempiruokaa. Liekkö spagettia lähistöllä? Minä näen sen. Tänne päin. Spagettia. Katso, äiti. Tässä on spagettia. Hienoa, Pipsa. Pannaan spagetti ostoskärryyn. Minä laitan. Spagetti! Jyri, se sanotaan spagetti. Spagetti! Mitä muuta on listalla? Sipsejä. Ne eivät kyllä ole listalla. Kotona on monta sipsipussia. Arvaa uudestaan. Minä en et muista. Muistatko sinä, Jyri? Dinosauru! Dinosaurusko? Jyri, ei ruokakaupassa myydä dinosauruksia. Kuule, Jyri, seuraavaksi me ostamme sipuleita. Sipuleita? Nyt minä muistan. Tässä niitä on. Tarkka tyttö. 1, 2, 3, 4. Sipuleita! Mainiota. Melkein kaikki on hankittu. Vielä on yksi asia hankkimatta. Kiitos kaikille. Ole hyvä, Pipsa. En tiennyt, että Nalle on tyttökarhu. Isä, tietysti Nalle on tyttö. Minulla on kiva uusi kolttu. Kiitos kaikille. Ole hyvä, Nalle. Muista olla siististi. Tiedätkö, mitä seuraavaksi tapahtuu? Tiedän. Ystävät tulevat syntymäpäiväjuhliin ja isä näyttää taikatemput. Hoho, kukaan ei tunnista juhlien taikuria. Onhan roolinimeni Mahtava Mysteerio. Mahtava Mysteerio. Niin, Mahtava Mysteerio. Isä on harjoitellut taikatemppuja koko viikon. Ystävät tulevat. Jippii!
Pipsan ystävät tulivat. Kaisakissa, Lottalammas, Kerkkokoira, Rebekkakani ja Pedro Pony. Heikon keikon! Onneksi olkoon, Pipsa! Tulkaa lapset, juhla voi alkaa. Isäpossu aikoo tehdä taikatemppuja. Pipsa, esittele nyt minut. Hyvät naiset ja herrat, nyt esiintyy mahtava Mysteerio. Hyvä on, isä. Hyvät naiset ja herrat, taika-isä esiintyy. Seuraa ensimmäinen temppu. Abracadabra. Wow, se on Nalle. Seuraavaan temppuun tarvitsen yleisön apua. Minä! Tarvitsen vain yhden. Nuori nainen, nosti tassusi ensin. Kerro yleisölle, kuka olet. Me, Lotta Lammas. No niin, Lotta. Tässä on 3 palloa. Yksi on punainen, yksi on sininen ja yksi on keltainen. Hyvä on. Nyt sinä saat valita niistä yhden, kun minä käännän selkäni. Hyvä on. Tämä on rahtusen hankalampaa kuin luulin. Lottalampaan äidilläkin on videokamera. Hän käynnistää sen tuosta napista. Oho, kekseliästä. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Videokamera 3000 on valmis kuvaamaan ensimmäisen elokuvanne. Saako tuon äänen pois päältä? En ole varma. Onnittelen ensiluokkaisesta ostoksesta. Siitä Lotan kamerasta saa äänen pois, kun painaa tuota nappia. Onnittelen ensiluokkaisesta Nyt se puhe loppui. Nokkelaa, Pipsa. Kuka on ensimmäinen kohde? Minä olen. Sopiihan se. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Tulkaa katsomaan. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Uudestaan! Hyvä on. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Tervehdys, minä olen Pipsapossu. Vielä! Videokuvaaminen jatkuu. Entä jos isäpossu menee keittiöön ja me kuvaamme hänelle yllätyksen? Sinne niin! Isäpossu odottaa keittiössä, kun äitipossu, Pipsa ja Jyri ryhtyvät kuvaamaan. Kurkistelu on kielletty. Aloitan kuvaamisen. Jyri, oletko ensimmäinen? Tuliko valmista? Saanko tulla katsomaan elokuvaa? Valmis. Voit tulla. Molemmat innostuivat näyttelemään. Katsotaan Jyrin esitys ensin. Kas noin. Uimakellukkeet pukevat sinua. Sitten on minun vuoro. Noin. Nyt voimme mennä pulikoimaan. Vesi on varmaan kylmä. Lämmintä se on. Oi! Rauhassa! Kukas räiskyttelyn aloitti? Oho! Räiskyttely riittää. Hui! Oi! Isän rannalla on hurjan hauskaa. Koko perhe viihtyy rannalla. Pipsa, Jyri, tuletteko leikkimään sangoilla ja lapioilla? Tullaan heti, äiti. Isä, saadaanko haudata sinut hiekkaan? Saadaanhan, isä. Olkoon menneeksi. Jippii! Pipsa ja Jyri hautaavat isäpossun hiekkaan.
Älkää innostuko! Valmis! Pakoon sinä et pääse! En halua saada auringonpistosta. Annatko olkihattuni? Jos pyydät kauniisti. Voisitko antaa olkihattuni? Kyllä minä voisin, isä. Kiitoksia. Taidapa ottaa pienet päivänokoset. Jyri, Jyri, nukutko sinä? Jostain kuuluu ääntä. Eiköhän olisi syytä käydä yläkerrassa. Pipsaa, Jyri, oletteko te hereillä? Johan nyt. Sikeässä unessa. Joten se kova mekkala tuli jostain muualta kuin täältä. Minä en kuule mitään. Kyllä lapset varmaan ovat nukahtaneet. Katsotaan televisiota. Puutarhan hoitoa. Tänään puhutaan ruusuista. Mainiota, sieltä tulee puutarhanhoito-ohjelma. Tellervo on piikikäs ruusu. Se leikataan poistamalla kuolleet ja hennot oksat, minkä jälkeen versoja lyhennetään. Mummi possu. Pipsa, Jyri, teidän pitäisi olla nukkumassa. Jyriä ja minua ei yhtään nukuta. Saadaanko me valvoa? Jaa, jos te kotva sen valvotte, niin ehkä alkaa nukuttaa. Ruusutarhan lajit kannattaa valita ilmaston vaatimusten mukaan. Esimerkiksi Persian keltaruusu ei menesty kaikilla vyöhykkeillä. Tämä ohjelma on tosi tylsä. Millä tavalla joutsenet mahtavat äännellä? Miau. Näin. Hoho. Mahdollisimman suulokkaasti. Pipsa pitää baletista. Kaikki pitävät baletista. Äiti, äiti. Me tanssittiin kuin joutsenet. Pipsa pärjäsi erinomaisesti. Tein pikkuhypön ja tanssin sulokkaasti. Vallan mainiota. Saanko minä näyttää, mitä minä olen oppinut? Eiköhän mennä kotiin. Sitten voit näyttää isäpossulle ja Jyrille ja minulle. Hei sitten. Pipsa ja äitipossu tulivat kotiin. Isä, Jyri, minä näytän kuinka balettia tanssitaan. Onko se vaikeaa? Minulle se oli helppoa, mutta Jyri, sinä ja äiti joudutte vaikeuksiin. Ensin tarvitaan musiikkia. Hyvä. Nyt te kolme, Jyri, äiti ja isä, tulette balettikouluun. Rouva Kaselli puhui hassuja, mutta te voitte vain taivuttaa polvia ja hypellä. Ahaa, se petit je te. Isä. Puhut sinäkin hassuja. Hoho, äiti ja minäkin olemme tanssineet balettia. Ole varovainen, isäpossu. Hoho, suosikkimme oli pas de deux. Hoplaa! Oi. Minäpäs näytän mallia. Minä olen iso paha susi ja minä syön sinut suihini! Noin ikään! Jep, se oli tosi pelottavaa. Pedro Poni näyttelee metsästäjää.
Hän pelastaa Pipsan isolta pahalta sudelta. Olen metsästäjä ja... Pedro on vähän ujo. Nei. Nyt sanot. Karkotan sinut pois täältä, iso paha susi. Ole kunnolla tuhma susi. Mainiota, Pedro. Rebekkakani tulkitsee isoäidin roolin. Unohdin vuorosanat, äiti. Minä autan. Näytelmän alussa iso paha susi vangitsee sinut. Näytelmän lopussa metsästäjä pelastaa sinut, jolloin sanot kiitos. Kiitos. Mainiota, Rebekka. Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa katsomaan näytelmämme, jonka nimi on Pikku Punahilkka. Ensin näyttelijät esittäytyvät. Arvoisa yleisö, sääntöjen mukaan kuvaminen on kielletty. Sitten näytelmä alkaa. Isoäiti on kotona. Kuka tulee kylään? Voff, voff. Minä olen iso paha susi. Erinomaista kerkkoa! Voi sentään. Kerkko ei muista vuorosanoja. Isoäiti, nyt minä sulon sinut kaappiin. Voff, joudut kaappiin. Jyri ei tykkää lehtisalaatista. Oi sentään. Täytyyhän täältä Jyrillekin jotain löytyä. Maistuuko kurkku? Jyri ei pidä kurkusta. Eikä lehtisalaatista. Eikä tomaateista. Kuulehan, Jyri. Onko sinulla suosikki kasvista? Suklaakakku! Hassu, Jyri. Suklaakakku ei ole kasvis. Ehkä Jyri pitää kasviksista, kun niistä sekoitetaan maistuva salaatti. Oho, tuoretta kurkkua, salaattia ja tomaatteja. Ensin ne täytyy pestä. Pipsa ja Jyri auttavat mummipossua kasvisten pesemisessä. Nyt ne ovat puhtaita. Mummipossu on sekoittanut kasviksista salaatin. Ukkipossu, voitko kutsua muut syömään? Syömään! Mummipossu on leiponut pizzaa. Tässä on salaattia. Se on tehty ukkipossun tomaateista, lehtisalaatista ja kurkusta. Käykää kimppuun! Jyri on syönyt pizzansa. Mutta hän ei pidä tomaateista, eikä salaatista, eikä kurkusta. Voi sentään, Jyri. Etkö syö salaattia? En! Jyri, maista edes tätä mehukasta tomaattia. Jyri, tämä on kurkkua. Ukkipossu kasvatti sen itse. Maista lehtisalaattia, Jyri. Se on namia. Hyvä! Nyt hikka meni pois. Pipsan konsti ei näytä tepsivän. Jyri, olet ihan onneton. On toinenkin tapa, jolla hikan saa pois. Ensin hypit 3 kertaa yhdellä jalalla. Sitten heilutat käsiä kovasti. Ja työnnät kielen ulos. Ja nyt suljet silmät ja pyörit ympäri hurjasti. 3 kertaa. Toinenkaan konsti ei tepsinyt. Jyri nikottelee vieläkin. Tietty! Possun hikka paranee, jos hänet säikyttää. Jyri, se on varma keino.
Mutta muista yksi asia. Tämä on vain leikkiä, jonka tarkoitus on saada hikka pois. Muista, että säikytän sinut vain leikisti. Pipsa, tuo leikki on ihan liian raju. Jyri pelkää. Mutta kun minä yritin vaan lopettaa Jyrin hikan. Jyrin hikka on poissa. Isäpossu tuo mehua. Jyri, jos juot noin nopeasti, voi hikka tulla takaisin. Minä olen isompi kuin Jyri. Minä voin juoda vaikka kaiken mehun. On sinullakin lastenpyörä, Pipsa, koska siinä on apupyörät. Minäpä huristan ilman apupyöriä. Minä myös. Ja minä. Ajetaan taas mäen päälle. Tuletko sinä, Pipsa? Jospa minä jäisin tänne. Hei sitten. Hei. Pipsa toivoo, ettei hänen pyörässään olisi apupyöriä. Isä, voidaanko me ottaa apupyörät pois? Mutta osaatko ajaa ilman niitä? Luulen niin. Hyvä on, Pipsa. Otetaan ne pois. Isäpossu ottaa apupyörät pois. Oletko varma, että haluat ajaa ilman apupyöriä? Olen minä. Onkohan se hyvä ajatus? On se hyvä ajatus, katsokaa. Ei naurata yhtään. Ei ole helppoa ajaa ilman apupyöriä. Autanko minä sinua? Kyllä, kiitos isä. Hyvä on. Valmiina, paikoillasi. Hus! Pidä lujasti kiinni. Ole huoleti, et voi kaatua. Näyttää hurjan hyvältä, Pipsa. Muista pitää kiinni. Jatka polkemista. Pipsa ajaa ihan itse ilman apupyöriä. Isä, miksi teit noin? Pyöräilit ikuisuuden ihan itse. Pyöräilinkö? Olet taitava pyöräilijä. Olenko? Osaan minä pyöräillä. Olen oppinut jo. Minä en tarvitse enää apupyöriä. Kerkko, Lotta, Katariina, katsokaa. Minä pystyn jättämään apupyörät pois. Olen taitava. Hurraa! Jyri pitää hämähäkistä. Hämähäkki pitää Jyristä. Pipsa toimii teekutsujen emäntänä. Ovatko suklaakeksit lopussa, isä? Niitä oli vielä eilen. Olen pahoillani, äiti. Olen varmaan syönyt ne kaikki. Tuhma, isä. Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Lopeta tuon. Rupea auttamaan minua teetarjoulussa. Apua! Apua! Isä! Tule viemään hämähäkki pois! Hoho! Turha sitä on pelätä. Joo, isä. Jää se pois. Voit olla huoleti. Kuule, Jyri, onko hämähäkkiä näkynyt? Se on tosi pelottava. Vie se pois täältä. Sinulla ei ole mitään pelättävää. Hämähäkki on pikkuinen otus ja ihan vaaraton. Ole huoleti. Isäpossu vie sen täältä pois. Oho! Se on kookkaan puoleinen. Minä hain äitipossun. Äitipossu! Hauska tavata, herra Ketara. Pipsa on rahtusen rohkaistunut. Se viihtyy minun nukketalossani. Jyri ja Pipsa, minä kuulin, että te löysitte hämähäkin. Vien sen pois täältä, jotta voitte leikkiä. Äiti, sen nimi on herra Ketara. Herra Ketara on kohtalaisen kookas.
Jyri peittelee hämähäkin sänkyyn. Odota, Jyri. Se haluaa teetä. Se ei halua käydä vielä nukkumaan. Hiukooko teitä, herra Ketara? Pipsa ja Jyri. Veneessä on pelastusliivipakko. Pipsan ja Jyrin täytyy käyttää pelastusliivejä Ukkipossun veneessä. Ukkipossu on tämän veneen kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Tämä selvä, kapteeni. Kun minä, kapteeni Ukkipossu, jaan komentoja, on syytä totella. Jolleivat ne ole pöljiä. Kapteeni Ukkipossu ei jaa pöljiä komentoja. Olin unohtanut sen, kapteeni. Jyri, nosta lippu. Pipsa, soita kelloa. Tämä selvä, kapteeni. Mummipossu, käy ruoriin. Tämä selvä, kapteeni. Täyttä höyryä. Täyttä höyryä. Ehkä vauhtia voisi rahtusen hidastaa. Loisto ajatus, mummipossu. Polttoaine ei saa missään nimessä loppua. Ukkipossu, kova vauhti tuntui kivalta. Kuulehan, Pipsa, kiihdytetään kohta. Tuolla, toinen vene näkyvissä. Ukkikoira on tuonut kerkkokoiran veneretkelle joelle. Ohoi siellä, ukkikoira! Ohoi siellä, ukkipossu! Tervehdys, Kerkko. Tervehdys, Pipsa. Ukkikoira on ukkipossun paras ystävä. On se kyllä ihme ja kumma, ettei tuo purkki ole vielä uponnut. Se on kohta yhtä vanha kuin sinä olet. Tämä purkki kulkee paljon kovempaa kuin tuo sinun ikäkulun kipposi, ukkipossu. Otetaan kisat, mokoma meri hurtta. Tulee tappio. Häviät kuitenkin, jokikarju. Tuo on kuningattaren puku. Se on tosi nätti. Katso, Pipsa. Tuossa on kuningattaren kultainen kruunu. Vau! Ihania tavaroita. Äiti, oliko kuningattarilla televisio? Silloin ei ollut televisioita. Uskomatonta! Olihan heillä tietokoneet. Ei heillä ollut tietokoneitakaan. Heillä ei ollut mitään tekemistä. Äiti, jos minä olisin kuningatar, haluaisin syödä kakkua joka päivä. Pipsa kuvittelee olevansa kuningatar. Herkullista. Saako kuningatar Pipsalle olla vielä muuta? Saa. Lisää kakkua. Tulee oitis. Tulkaahan sitten. Tullaan, isä. Isä, minä olen kuningatar Pipsa. Kumara, kun puhut minulle. Oho, pahoittelen teidän kuninkaallinen korkeutenne. Oletteko kokki? Olen isänne. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Niin, tepäs sen sanoitte. Mikä huone tämä on? Tämä on dinosaurushuone. Dinosaurushuonekko? Jyri, täällä on dinosaurus! Dinosauru! Missä se dinosaurus on? Ehkä se pujahti piiloon. Minä en näe sitä. Se on varmaan ihan pikkuinen. Itse asiassa se on sangen suuri. Vau! Wow. Tuo on ihan oikean dinosauruksen luuranko. Dinosauru! Pipsa pitelee letkua ja äitipossu avaa hanan. Tuleeko sieltä vettä? Pipsa ja Jyri hyppelevät kahlualtaassa. Jäätelöä, jäätelöä. Äiti Kanin jäätelökarri tulee.
Jäätelöä! Neiti Kani myy jäätelöä hellepäivinä. Äiti, isä! Saadaanko Juri ja minä jäätelöä? No jaa, tänään on kieltämättä sangen kuuma päivä. Saanko minäkin jäätelön? Jäätelö on kaikkien herkkua. Äiti Possu, Pipsa ja Juri. Heikun keikun. Voinko olla avuksi? Saisinko yhden tötterin, kiitos? Tottahan toki, Pipsa. Kiitos. Sama minulle ja yksi myös isäpossulle. Mitä Juri pojalle saa olla? Dinosaurus! Dinosaurusko? Hässä Juri. Se on Jyrin vastaus joka kysymykseen. Tuota, valikoimista kyllä löytyy dinosauruksen muotoinen jäätelöpuikko. Juri, syö jäätelösi ennen kuin se sulaa. Juri pitää niin paljon jäätelöpuikostaan, ettei hän malttaisi syödä sitä. Kiitos, neitikani. Kiitos ja näkemiin. Juri, syö nyt se jäätelö ennen kuin se sulaa ja putoaa maahan. Voi sentään. Jyrin dinosaurusjäätelö suli ja putosi maahan. Älä huoli, Juri. Voit syödä isän jäätelöä. Hän kyllä ymmärtää. Thank you.